Tervetuloa vaatte vaan, Erika. Kiitti sun vaan. Nyt on hyvän laatuinen. Jee. Kato Julle. Ei kun sittenkin te laukkaatte. Laukka. Yes. Joutuisit kitumaan. Kato, nyt mä sanoin, että tää meidän kamera on ihan huono. Se tippus. Julle. Pidä. Kato ylös! Jätkät laukkaa ja sit rupeette... Laura, sä oot kamelas. Ja nyt sä tuo. No niin. Oi, päästätte polvet alas, niin ette lähde puristautumaan niillä polvilla sinne. Katse sinne puomille ja sit lähdette kääntämään niillä. Jenni tulee ainakin, kun on penkki selässä. Ja suoraan. Jolle pukit aika ikisestä laukannostosta. Mäkin haluu. Joten se näköön pukittaa sit koulukisoja. Julle. Rafi! Erika! Tippuu. Julle pukitaan. Hei, kato. Nyt! Just noin. Vedä. Täysillä. Nopeemmin. Ei riitä. Miten se mennyt oikein tää? Mitä se nyt taas tekee? Laukkaa tänne vaan! Apua, mitä tee? Erika, nyt ihan oikeesti. Nyt sä oot aina, joka voi pistää Jullen kuriin. Se pelkää sen vähän kameraa. Kato video. Toi yksi ei pysähdä. Koko ei pysähdä. Hyi, hiuksi meni kurkkuun. Nyt äkkiä se takki, tää on video. Niin heippa! Erika! Wow, mikä? Mistä noi saa kypärä? Ne on ostanut ite, mut sit tuolta voi lainata tuolta tallista. Hei Marre! Sä Erika oikein yrität, että sä tiput siellä. Oli. No, eiks sulla ollut no? Oho. Oi! No. No. Yksi vaan. No. Alaviiva.